Tämän videon lopussa niin tullaan myös arpomaan tällainen polttopiirretty kuksa ja se on voittajan toiveiden mukaisesti tullaan toteuttamaan se. Hei ulkoilma ihmiset ja tervetuloa vähän erilaisen videon pariin nyt. Ja niin kuin olette ehkä tuossa kesän reissuilla nähnyt, niin mulla on uusi hieno kuksa pyörinyt noilla videoilla. Ja näiden polttopiirroksien takana on Heini. Hello. Ja nyt mitä mä tulin tekemään, niin mun vanhassa kuksassa Lapin mies, joko ei ole osannut Lontoota hyvin tai teksti on jäänyt kesken. Tässä tosissaan lukee Only for your. Eli mä ajattelin nyt koristella tätä vanhaa kuksaa ja jatkaa tota tekstiä. Varmaan Only for your trips. Ja Heini varmaan tässä samalla kertoo sitten polttopiirroksista vähän lisää. Niin, mä katselen kerrankin, kun joku muu tekee töitä. Niin kyllä. Tämähän on hyvä. Eli tosissaan Heini pistää minut tekemään tän ja näyttää sitten tällaisia. Kyllä. Näyttää tällaisen avaimen perää sitten, että miten näitä oikeasti tehdään ja tutustutaan sitten tässä samalla näihin Heinin töihin ja myös Heinin koiriin, koska täällä koiriakin tulee vilisemään. Tervetuloa mukaan kaikille. Joo, eli työkaluista tässä. Tämä on siis polttopiirin, pää on kuuma, eläkoska sormella. No, tämä on sitä varten, että me putsataan tätä terää tähän aina välillä, koska se karsta kerääntyy tuohon. Yeah. Mä ajattelin näyttää tuohon avaimenperään vaan vähän viivaa sulle. Mm. Eli tätä ei tarvitse käyttää silleen kuin kynää, että mentäis kovaa vauhtia, vaan mitä hitaammin sä meet, sitä nätimmän viivan sä saat. Eli täältä palaa. Ja sä voit ensin hahmotella se esimerkiksi niin, että se metsä on ihan pieniä kohtia teet. Läpittä. Ja mä pistin tuohon pikkasen lyijärillä merkkiä, että mä pysyn suorassa. Yeah. Ihan sun mieliksi, niin voit katsoa. Joo, niin. Mutta sen jälkeen mä lähden sitten tekemään vähän vahvempaa viivaa tuosta. Ja tää polttojälkihän riippuu aika paljon siitä sitten, mitä me poltetaan. Mm. Tää on visakoivua ja noin sitten tuota koivun pohkaa noin kuksat. Mutta esimerkiksi tää, mihin mä putsaan nyt tätä terää, niin tää on ihan vaan tavallista koivua ja tää on tosi kovaa puuta, eli tätä ei pysty polttaa samalla tavalla äkkiseltään. Yeah. Niin tää kestää oman aikansa. Ja jos on vaikka mäntyä, niin siinä on vuorotellen pehmeitä ja kovaa puuta. Niin se yleensä polttaa ensin kerran ja sitten käydään kaikki välit läpi uudelleen, koska... Eli, koivu on siis paras materiaali? Koivu on tasalaatuista kivaa, mä tykkään käyttää sitä. Ja noi kuksat on itsessään, mä tykkään niistä niin kuin esineenä. Niissä on paljon vaihtelua noissa sävyissä. Tuossakin kun katsoo, niin tässä on esimerkiksi tämmöinen kirjavampi kuksa. Mm. Niin mä yritän katsoa, että se kuva menisi aina sen mukaan, että se istuu sitten siihen kuksan omaan loimutukseen. No mitä teen kauttaaltaan, niin esimerkiksi tämmöiseen, niin mä haen niihin semmoisia tasaisen vaaleita kuksia, että se kuva tulee hyvin esiin sieltä. Ja. Mutta henkilökohtaisesti tykkään kirjavista kuksista, ne on vaan kivoja. Kyllä. Mutta piirroksen kannalta ne ei välttämättä aina paras idea. Mä ajattelin, että jos sä haluat tehdä tuohon vaikka siis koristereunaa, niin siihen voisi pikkasen tehdä lyijärillä merkki, että mistä sä haluat mennä. Mm. Ne saa siitä pois hyvin jälkikäteen kanssa. Sitten me voitaisiin vahvistaa tuota tekstiä, kun siinä on niin hieno idea ollut alun perinkin. Ehkä se on vaan taiteellinen ratkaisu, että se on tarkoitettu noin. Kyllä. Se on semmoinen, että tuuna oma kuksasi, niin kannattaa aloittaa tuollaisella tekstillä. Kyllä. Mä pidän koko ajan tätä kädessä tässä, ettei me polteta itseämme, mutta tuossa kotona, kun teen sisällä, niin mulla on aina johdot niin, että mä en voi kävellä pois tämän työvälineeni luota ilman, että mä huomaan sen. Okei, okay. Turvallista. Enkä ole vielä toistaiseksi polttanut itseäni kertaakaan, mutta tänään me voidaan aloittaa sen. Mutta tässä sen mieluummin, mä voin jättää ja väliin sen voi. Mä haen kohti jonkun apuvälineen. Mulla on yleensä käden alla jotain tossa, että mä saan sen tuettua pikkasen korkeen. No, nehän on tuo tossa. Ja niin, jos me otetaan vaikka tuo L tosta, niin
lähdet sille ihan pikkuhiljaa vetämään läpi tosta. Mm. Koska jos sä meet tosi nopeasti, se ei ensinnäkään pala kunnolla. Jos sä yrität saada kerralla sen valmiiksi, niin se ei tule onnistumaan. Mm. Se. Ja jos toi kartta esimerkiksi, mikä tohon kerääntyy, tai miksi kukaan haluaa sitä kutsua, niin se saattaa myös yhtäkkiä irrota, jolloin se voi palaa pohjaa aika kunnolla. Okay. Niin. Mielellään tulee varovaisia, mutta voit kokeilla vaikka vahvistaa vähän noita pystysuuntaisia. Ja oliks tässä näin, niin onko tuossa ensin kaiverrettu tässä mun vanhassa kuksessa, kun siinä on noin? Ei, se on ihan... tämä on poltettu. Tämä on poltettu kummalla terällä nopeasti. Ja sen takia se on vähän se on tietty kulunut, että tokihan tämä poltot aina kuluu käytössä. Mm-hmm. Mutta se on ollut poltettu kuumalla terällä aika pohjaan. Ja sen takia se näkyy hyvin se teksti vielä. Kannattaahan se tehdä kunnolla, kun sen näin hienosti suunnittelee tämän niin kuin tekstinkin alun perin. Niin. Kokeilepa siitä ja mä voisin viritellä sulle vähän jotain tellinkiä sinne sun käden alle tästä. Tähän on tilapäisratkaisu. Sä saat vähän arvokkaamman tellingin, mitä mä yleensä käytän. Mä hain kohti jonkun paremman. Uhraat sä mutta sinne. Nyt sä saat pitää tuossa kättä. Eli pistäis tuo käsi tuohon. Joo, niin sun on paljon helpompi pitää sitä. Yleensä mulla on kuksan alla semmonen itse viritelty systeemi kanssa, että se on vähän kuopassa. Että vaikka mä joudun tukea sen sillä vasemmalla kädellä, niin mulla on silti tuki siinä koko ajan. Ja. Koska sitten pitää tehdä tunti olkulla. Ja nyt kun meillä on tämmöistä aika yksinkertaista hommaa, mitä tehdään, niin meillä on kuumempi terä. Mutta sitten jos mä teen esimerkiksi jotain koirien muotokuvia, mitä mä piirrän paljon, niin sinne jos mä teen vaikka silmää, niin ensinnäkin toi terän jälki on leveämpää kuin mitä mun pitää tehdä yksityiskohtia. Niin mä pistän ensinnäkin tuona ihan niin kuin pienelle lämmölle, ja sitten mä välillä jo puhallan siihen terään. Joo. Ja sitten mulla on niin kattoteräveitsi, millä mä teen lisäksi vielä yksityiskohtia sen jälkeen. Okay. Ja sitten jos se ei ole tyytyväinen, niin mä poltan uudestaan ja taas mä teen lisää yksityiskohtia ja hinkkaan sitä sitten edestakaisin sitä millin kokoista silmää sen tunnin verran. Siinähän se aika sitten menikin. Tuntuu, että ei tartu tonne reun. Ja se puu on vähän erilaista eri kohdista. Ja sitten jos siihen rupeaa palaa kiinni, kato nyt sitä puuta, niin vedä sitä reunaa vasten vähän tuossa. Siihenkin voi kopistaa, mutta mä vedän yleensä, eikö nämä reunat on tosi koristeellisia jo. Mä oon käyttänyt tätä vaikka kuinka kauan, niin mä vedän yleensä tuohon yli ja sitten mä kiskasen tolleen. Joo. Ja sitten jos se ei tunnu irtoavan, sitten mä nostan lämpöä vielä lisää, niin se polttaa sitä itse kiinni. Joo. Eli siinä vaiheessa, kun se ei rupea, no niin, joo, nyt se rupesi heti kun... ja sitten jos se on hyvin putsaantunut oikein, niin silloin me voidaan laskea lämpöä tästä. Että mulla on tää nyt täällä aika lailla puolesvälissä, kun tää on sen verran viileä kanssa, että sekin vaikuttaa siihen terän lämpöön. Miten sä alun perin tähän niin kuin innostuit sitten? Vahingossa. Eikö vahingossa kaikki hommat aloiteta aina? Niin, se kynärys, kun mulla on maalausakin alkoi, että se oli ihan vahinko, mutta siis mä sain lahjaksi tämän laitteen. Ja sit se oli aika pitkään mulla kaapiski, siis varmaan pari vuotta. Ja jossain vaiheessa tuli mieleen, että en tiedä mikä hurahdus tuli silloin päähän, mutta ajattelin, että pitäisiköhän se kaivaa esiin ja kokeilla. Ja... Eli et käynyt mitään niinku kurssia, vaan ihan niinku itse lähdit. Ei, mutta kyllä tossa onkohan mä näet nyt viitisen vuotta ainakin piirrellyt. Ja... Niin. Kyllähän siinä on oppinut tosi monta juttua matkan varrella. Olisi ollut kiva, jos joku olisi neuvonut kyllä, että olisin voinut kysyä montakin asiaa ja päässyt paljon helpommalla. Mutta työntekijänsä opettaa. Se on just näin. Eihän tämä koko Kelo ja luonnosto-projektikin on alkanut ihan mun omasta harrastuksesta. Puuhailusta ja kaiken on itse saanut opetella niin retkeilyssä kuin kuvaamisessa. Se on paljon kauskempaa, kun sen oppii itse kanssa. Kyllä. Kukaan ei tule sanomaan, että pitää itse keksiä asiat. Ne on siinä oma hupinsa kanssa kyllä. Kyllä. Mä kaikki kysyn, mutta sitä on hirveän hankala vastata, kun se vaihtelee tosi paljon siitä, mitä tehdään. Jos mä noit reunakuviot vaikka katon, niin niistäkin niin nopeimmillaan, niin mitä mä sanoisin, 45 minuuttia nopein versio. Niihinkin saa kyllä uppoamaan vaikka tuntitolkulla aikaa, että jotain kivaa ketjua rupeaa väsäämään siihen. Niin on. Ja sitten mä teen eniten niitä koiran muotokuvia, niin niissäkin vaihtelee sitten se kesto aika paljon koiran rodusta. Että jos on sileä karva, niin hyvin selkeä piirteinen koira, se on parempi tehdä, ja varsinkin jos on sivustapäin. Kun sitten taas joku, millä kasvaa semmoista karkeata pitkää karvaa pitkin naamaa, ja se on vielä edespäin ja tasavärinen, niin siitä on vaikea saada esille mitään, jos se on koko ruskea vaikka. Kyllä.
No niin, nyt siinä olisi teksti jo vähän paremmin näkyvissä. Mä pistän vähäksi aikaa tuon laitteen pois päältä, niin sä voit kirjoittaa sinne sen, miten sä jatkat sitä. Kyllä. Eli mä hahmottelen sen nyt sitten lyijykynällä. Nyt sillä, tai jos pokkaa, niin voitaisiin suoraan polttaa, mutta tää voi olla ihan hyvä idea. Että älä paina niin paljon, että saat naarmuja, mutta saat siihen jälkeen sen verran. Ja sä voit tehdä, jos sä haluat sen tälleen kauniisti samaan suuntaan, niin sä voit ensin hahmotella siihen vaikka ihan vaan niin kuin viivoja, että niin sulla on kohta, mihin sä lähdet tekemään niitä kirjaimia. Olisiko se ammattilaisen näkemys, että se jatkuisi tästä näin vai mieluummin alle? Tää on vähän makuasia. Se riippuu myös, miten sä pidät kuksaa. Mietin, että jos se roikkuu sulla, niin siinä voi olla kiva tuolla alla, mutta sitten jos se on sulla pöydä, niin sehän ei näy sieltä kunnolla, koska sitten se taittuu tuonne, että silloin se olisi kivempi siellä perässä. Että... Näin mä sen jotenkin ajattelin, että se voisi jatkua. Mutta jatka siihen vähän vaikka jotain viivaa sen verran, että sä saat sen pysymään samassa koossa sen tekstin ja suht samalla välillä ne kirjaimet, niin se näyttää sitten siltä, että se on ollut siellä alunperinkin. Mutta hahmotaanko mä ne kirjaimetkin tähän? No sehän riippuu ihan tekijästä, että eli, minä laittaisin. Mutta mä voin lyhykynän päälle sitä tehdä. Joo, ei se haittaa mitään. Siis tämä kuksahan tämän olisi voinut ensin myös putsata, tästä olisi voinut hiottu pois kaikkea sotkua, mitä vuosien varrella tullut. Kyllä. Toki sitä jälkikäteenkin voi tehdä, mutta niitä pystyy kirkastamaan myös niin kuin senkin jälkeen, kun se on ollut pitkään käytössä. Joo. Mulla on joskus ollut semmoisiakin kuksia, mihin tuli, niin se ei ollut alun perin mitään kuvat, oli teksti toisella puolella. Ja niihin tilattiin kuvat ja ne oli ollut parikymmentä vuotta käytössä. Se on jännä se kahvin rasva kanssa. Siihen kohtaan, kun mihin mä tein kuva, niin se oli kun siinä olisi ollut vaha kerros, että sitä oli tosi hankala rupea piirtää. Niin, mulla oli katkoteräveitsiä. Mä sain siis ihan niinku raapata siitä pois pinnasta. Sitten lähti siis iso kasa mulle. Se olisi pitänyt niinku kuvata ja arkistoida se. Se oli. Mut niistä tuli tosi kivat, kun niistä sai kirkkaaksi, kun sai putsattua sitä pintaa sitä sitten. Kyllä. Se on varmaan se kahvirasva, se jää kyllä todella sitkeästi. Joo, kyllä sen huomaa, kun se on se käytetty. Niin. Että siihen on syy, että puhutaan, että se suojaa se kahvirasva sen kuksan, niin kyllähän se sen tekee. Onko sulla tietoa siitä, kun jotkut väittää myös, että se pitää vihkiä käyttöön jollain viskillä tai jollain? Mä en ole eläissään käyttänyt kuksaa muuten sitten. Okei. No, joo, mutta siis asiaan tutustunut toki työni kautta enemmän, niin jos siihen pistää seisomaan vaikka sitä alkoholia vuorokauden, niin se on aika varmakoisesti saada halki sen kuksa, koska niin, se alkoholihan kuivattaa sen. Jos sinne jotain haluaa laittaa, niin kuljottaa ja juo ne pois. Ja, mutta näin se vissiin ohjeissa joo, onkin. Mutta siis edelleen niitä ohjeet väliin näkee, että pistäpä seisoo tähän kuule, mitä konjakkiä, mitä ne käyttää, viskiä. Konjakkiä tai viskiä niin. Joo, niin en suosittaa. Tämäkin kuksa on kahdella sukupolvella ollut käytössä ja jokuset kahvit varmasti nähnyt. No on. Siinäkin nätti loimutus, mutta se on alkanut jäämään vähän piirran sinne. Hyvin mun harakan varpaat sopii näihin Lapin miehen varpaat. Kyllä. Sanot vaan, että joku on kirjoittanut, niin itse on tehnyt kumminkin. Noin. Sitten pitäisi niitä kuvioita lähteä tekemään. Niin. Mietin, että se voisi olla joku ihan simppeli vaan, just niin kuin sullakin on ollut. No, ja noihan on sitten tosi hitaat tehdä. Ja sulla menee siinä reilusti yli tuntiaikaa, teit sä minkä tahansa reunakuvion siihen. Okay. Mutta tässä olisi sitten, niin pyöriikö tuo sun kameras vielä? Joo, pyörin. niin tässä olisi vielä sitten mahdollisuus, että sä voisit tehdä tähän kahvan päälle. No itse asiassa niin tässä olisi tämmöinen kiva, kiva malli. No niin. Niin. Koristelu jatkukoon. No, et suorat viivathan on kaikista hankalimpia tehdä näin yleensä. Että, niin eli kaarevat ja pisteet ja semmoiset, niin niistä voi aloittaa silloin.
No niin, tässä on ollut erittäin hauska päivä Heinin ja hänen koiriensa vieraina tässä näin. Ollut kiva päästä kokeilemaan tätä polttopiirtämistä, mutta tätä mun käden jälkeen kun katsoo, niin ei minusta taida sen kummallisempaa polttopiirrostaiteilijaa tulla, mutta hieno kokemus ja kiva muisto itselle tämä vanha kuksa. Mutta se miten nyt lähdetään sitten arpomaan tällaista teille, niin riittää kun kommentoit tonne videon alle, että osallistut kuksan arvontaan. Ja tosissaan tällainen kuksa on itse kuksa ilman polttopiirastaan arvoltaan 50 € ja siihen saa sitten 60 € edestä polttopiirrosta. Toki saatte itse maksaa siihen Heinille lisää, jos haluatte, mutta suunnilleen tässä on hyvä esimerkki, tällainen toispuoleinen hirvi polttopiirros, niin suunnilleen tätä koko luokkaa siihen saa sitten oman valitsemanne kuvion tai eläimen tai hahmon. Mä laitan tossa noin Heinin tiedot tonne kuvaukseen, niin voitte sitten sähköpostin kanssa keskustella jatkossa Heinin kanssa ja sopia, mimmosen kuvion voittaja haluaa sitten kuksaan. Mutta tosissaan, kommentoi tonne videon alle, että osallistut arvontaan ja mä sitten arvon todennäköisesti samalla tavalla kuin viimeksi sillä arvontakoneella sitten voittajan seuraavan videon merkeissä sitten. Ei muuta kuin onnea kilpailuun kaikille ja kannattaa muutenkin tutustua Heinin instatiliin ja nettisivuihin, niin pääsette katsomaan millaista taidetta ja kuvataidetta hän tekee, niin sitä kautta saatte paremman käsityksen asiasta. Mutta iso kiitos Heinille ja koirille, että pääsin tänne vieraaksi ja oli hauska päivä kyllä puuhailla näitä. Ja kiitos katsojille mukanaolossa ja nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Moikka moi!